Tervehdys kaikille. Joel Holfas, tekninen palvelupäällikkö Iisyltä. Tänään puhutaan vähän paineeroista rakennuksessa. Eli kun koneellisesti vaihdetaan ilmaa, niin voi tyypillisesti syntyä tilanne, jossa kiinteistö on alipaineinen tai ylipaineinen, kumpikaan tilanne ei ole hyvä ja tavoitetaso olisi mahdollisimman lähellä nollaa. Eräässä kohteessa, joka meidän valvonnassa, havaittiin, että rakennus on alipaineinen alapohjaan nähden, jolloin syntyy riski, että siellä alapohjassa olevat epäpuhtaudet siirtyy huoneilmaan aiheuttaen sisäilmaongelmia. Tähän sitten ratkaisuksi ehdotimme alapohjan koneellista tuuletusta, alapohjan tiivistystä, ja me sitten valvomme, että nämä toimenpiteet ovat onnistuneet. Hyödyt, mitä tästä saatiin, oli, että ennaltaehkäistiin potentiaalinen sisäilmaongelma, ja mittadataa analysoimalla varmistumme kiinteistön oikeasta toiminnasta. Kiitoksia!